Ihan ensimmäinen askel ennen kuin sä pystyt alkaa kohtaamaan sun kaikkia tunteita ja lähtee avaa sun tunteiden kirjoa ja kulkee niin kuin itses läpi tunteakses itses kokonaisvaltaisesti kaikki ne puolinesi ja tunteinesi ja ymmärtämään itseäsi ja sun tunnemaailmaa, niin sun pitää luoda turva itsellesi niin, että sä koet olevas itsesi kanssa turvassa. Me niin usein koetaan sitä turvattomuutta itsemme kanssa ja sit kun tulee vaikeita tunteita, me paetaan, me ruvetaan suorittamaan tai me ruvetaan tekemään jotain ihan muuta, me ruvetaan käyttää päihteitä, me ruvetaan hakemaan jotain, mikä vie sen huomion pois siitä pelottavasta tunteesta. Koska me ei kyetä kannattelemaan sitä. Niin siksi me tehdään automaatiolla niin. Ja se on luonnollista, koska silloin me suojellaan itseämme. Koska se turvattomuus on jotain todella kamalaa, mitä me ei haluta kokea. Joten ihan ensimmäinen asia on turvan luominen. Ja miten me ruvetaan luomaan sitä turvaa? Turvattomuus aiheutuu siitä, jos sä et ole itsellesi uskollinen. Ja jos sä elät sun arvojen vastaista elämää, niin sä hylkäät itseesi jatkuvasti. Ja silloin kun sä hylkäät itseesi, sä et voi kokea turvaa. Eli ihan ensin sun pitää kirkastaa miettiä, mitkä on sun arvot. Mitä sä arvostat elämässä, mitkä on sun arvot. Kirkastaa ne. Ja sen jälkeen ruveta miettimään, että missä tilanteissa sä et ole itsellesi uskollinen tai itses puolella. Missä kohtaa sä toimit arvojes vastaisesti. Yhteiskunnan, läheisten ihmissuhteiden, työn, minkä tahansa puolesta. Missä sä toimit. Että sä koet, että sä et haluaisi toimia näin, mutta sä toimit silti, koska pitää, koska kuuluu, koska se on jäänyt semmoinen alitajuinen malli tonne. Ja kaikki nämä asiat, se riippuu kuinka paljon sulla on niitä, mutta kaikki nämä asiat, missä sä et ole itsellesi uskollinen ja itses puolella, sä hylkäät itseesi. Ja se osoittaa sulle itsellesi sitä, että sä oot turvaton. Sä et ole turvassa itsesi kanssa, kun sä et pysty toimimaan arvojes mukaisesti. Eli tämä on nyt ensimmäinen tärkeä asia ymmärtää, oivaltaa ja miettiä, että mitkä kaikki asiat on niin sanotusti ristiriidassa sun itses ja sun elämässä välillä. Ja vasta sen jälkeen, kun kykenee ruvet tekemään niitä ratkaisuja, että hei, mä seison itseni puolella, mä en hylkää enää itseäni, niin se sun sisäinen turva alkaa vahvistua ja voimistua. Ja sen jälkeen sä pystyt alkaa käymään läpi niitä ikäviäkin tunteita niin, että sä säilytät sen turvan. Sä pystyt kohtaa ne ikävätkin tunteet, kun sä oot luonut itseesi sen luotettavan suhteen ja siteen. Ja tiedät, että sinä itse et hylkää itseäsi. Ja tämä on se ehdoton avain siihen, että sä pääset tutustumaan itseesi kokonaisvaltaisesti kaikki ne tunteinesi. Ja niin, että sä oot kokonainen itsessäsi. Ja sanotaan näin, että siitä lähtee se oikeasti elämisen arvoinen matka, milloin sä elät uskollisena itsellesi, sä saat toteuttaa just niitä asioita ja arvoja elämässä, mitä sä aidosti sisimmältäsi haluut. Ja tuli elämässä mitä tahansa, koska aina ulkopuolelta saattaa tulla mitä vaan asioita, sattumia, niitä ikäviäkin, niin sulla on aina se turva ja rauha
itses kanssa. Sä pystyt kohtaamaan ne ilman, että sä lähdet pois tasapainosta. Ilman, että sulla tulee toivoton olo tai sä lähdet pakenee ja tunnet jotain tyhjyyttä ja jäätävää pelkoa sisälläsi. Sä pystyt kulkea ylpeänä just itsenäs.